No niin, haastattelussa Peltosaaren Nikkareiden apuvalmentaja Ville-Matti Kuparinen. Juuri päättyneessä ottelussa Nikkarit tekivät aika selvää jälkeä KK 65. Mitkä ovat sinun päällimmäiset ajatukset tällä hetkellä näin voitetun ottelun jälkeen? No ei, siinä tultiin hyvällä asenteella heti ottelun alusta ja saatiin tosiaan täydet 4 kenttää mukaan peliin. Ja heti alusta lähtien niin lähdettiin tekemään omalla tekemisellä. Tosiaan vastustajasta ei ollut alkuun hirveästi tietoa, mutta tiedettiin, että jos me pystytään kurinalaisesti pelaamaan, niin vastustaja tulee kaatua, ja niinhän tästä tänään sitten kävi. Oliko tänään mitään varsinaista osa-aluetta, millä vastustaja voitettiin, vai oliko enemmänkin kyseessä tämmöinen kokonaisvaltainen joukkueen suoritus, eikä mitään yksilösuorituksia? No kyllä nyt sanotaan, että kokonaisuutena niin vahvuus tänään, niin neljä hyvin pelaavaa kenttää, eli 4 kentällä pelattiin ottelun alusta lähtien. Ja sitten tietenkin meidän ohjauspelaaminen, karvauspelaaminen tuolla vastustajan päässä toimii, ja sitä kautta saatiin kitkettyä vastustaja jo heti tuonne niiden omaan päähän, ei annettu niille ollenkaan tilaa lähteä hyökkäämään, niin sitä kautta hallittiin peliä mielestäni aika suvereenisti alusta lähtien. Tästä on siis hyvä jatkaa seuraavaan otteluun. Joo, tosiaan. Kiitoksia haastattelusta. Onko vielä jotain lisättävää tai kommentoitavaa? Ei tässä, kiitoksia. Kiitoksia.